Tää on fit.fi saunamies äänessä ja fiittaamassa tänään. Meitsi eli Leo Lutando, what up? Mitä kuuluu? Ihan hyvä, ihan hyvä. Vähän tukkonen aamu, mutta aika hyvä fiilis, ihan saakelinettisää. Onks allergioita? Ei onneksi, ei luojan kiitos. Eli säkin oot kipeänä oikeesti. No joo. Meitsi vaivaa sama vaiva, mutta puhutaan vähän äijästä. Noniin. Yhtäkkiä. Lyhyessä ajassa on tapahtunut paljon. Joo, tosi paljon nyt sitten niinku oikeastaan just siitä viime syksyn alusta lähtenyt tosi paljon niinku silleen tapahtuu. Joo. Mikä oli eka semmoinen kivi tavallaan, mikä lähti vierimään musiikillisesti? Oliko se ensimmäinen julkaisu vai mitä sitä ennen tapahtui? No varmaan ihan eka, mikä oli silleen kunnolla, oli se, kun mä päätin, että mä ostin itselleen, niin ne kämäset, jotkut Scarletin äänityskamat silloin joskus joku aika sitten, niin varmaan se oli se, mikä sitten oli se eka kivi. Joo. Ja nyt ilmeisesti ainakin kerroit, että viime yöksi oli, kun oli mennyt 5 tuntia jonkun äänikortin kanssa. Ja... Joo, se jonkun pioneerisen miksauspöydän kanssa ihan jäätävä säätö. En ole hyvä niissä. Okei. Eli sulla on himassa studio? No se. Ainakin rakenteilla. Se tyylin. Joo. Mitä kaikkia kamoisuus siellä on? No käytännössä vaan niin ne välttämättömyydet, eli vaikka äänikorttimikki ja noin. Ja se, millä pystyy niin jotain demoja tekemään. Joo. Tämä demoja säätö ja pitäisi alkaa varmaan kasaa sinne jotain vähän enemmän kepikkuilijoa. Joo. Ja sitten Rähinnän studiolle tai Kaikuun. Kummassa sä käyt? Tai itse asiassa me ollaan tuolla Jimillä, Jimin kotona tehty okay. Niin enimmäkseen. Joo, okei. Okay. Kerro äijille ja mimmeille tuolla puolella. Tosiaan, kuka sä oot ja mistä sä tuut? Mä oon Leo Lutando, oikein nimi Pakarinen. Sitten meitsi asuu Espoossa. Aika perustellinen jäbä pelaaden fudista ja... Fiilistelee ja tee musaa, et ei silleen mitään sen kummempaa. Ja ei on 17. Joo. Ja paljon on tapahtunut. Tosiaan aika vaikuttava liveveto näin ensimmäistä kertaa äijä. Ja mä olin silleen, okei, cool, tällainen sälli ja tulee aika kovaa. Ja ollaan sinänsä aika samalta huudella, että mä asun itse Espoossa ja sulla on Olaria koskettava biisi. Joo, se on se metsin lapsuus. Joo, eli sä oot niinku kotoisen Olarista. No, 21 lapsia, mutta syntynyt tuolta Johannesburgissa, Etelä-Afrikassa. Okei. Okay. Milloin sä sitten päädyit Espooseen? Mut adoptoitiin Suomeen 1,5 vuoden ikäisen. Joo. Ja siitä lähtien Olaris nykyisin Helsingissä? Nykyisin tässä Viherlaaksossa. Okei. Okay. Viherlaaksossa, ei hirveän kaukana sieltä. Okei. Okay. Oliks rankkaa Olaris, pitiks vaihtaa huudeja sen takia vai? Sanotaan, että se oli vähän sellaista omaa tyhmyyttä ja nuoruuden sellaista perseilyä ja tollaista, mikä sitten oli vähän se, että piti lähteä pohjoiseen koukkaamaan parin vuoden reissu vähän rauhoittua. Joo. Tosiaan meillä on vähän ikäeroa, itsekin on tullut hengailtua Olarista Kivenlahteen ja Soukkaan siellä seuduilla. No, tuttuja paikkoja. Joo. Ei ole kuitenkaan tultu ikin vastaan, mutta haluatko avaa vähän, että mitä tuli hölmöityä? Ei tarvii nyt ihan kaikkea sinänsä kertoa, mutta oot ollut mediassa aika paljon tapetilla siitä, että on ollut rankka tausta. Ja... No siis vähän niin kuin ne silleen, niin kuin totta kai nyt on ne perus silleen perseilyt, mitkä sille on jokaisen nuoren elämässä aika lailla. Mm. Ja sitten tavallaan sit on ne, mitkä taas ei ole. Ja sitten vähän niin kuin niitä silleen, niin kuin mitä silleen niin kuin ei pitäisi tehdä. Ja... Joo. Kaikki tollaneet. Joo. Mutta nyt vähän freesimmin eteenpäin. No joo, nyt on vähän silleen tuli niin kuin rauhoitettua tosi paljon siellä pohjoisen reissun aikana. Että... Joo. Kyllä se oli aika varmaan hyvään paikkaan se homma. Okei. Okay. Elastinen nappasi sut Idolsista. Joo, se oli aika luojan lykky, että se jäbä oli siellä sillä kaudella hommissa näin. Joo. Oliko se ihan suunniteltu, että sä haluut just sinne vai mitä kautta sä päädyit Idolsiin? No se oli vähän sellainen niin kuin perusteinipojan sellaista, pitäisikö hän läpäällä mennä ja tyyliin kavereiden sellaista niin kuin pientä yllytystä peliä. Okei. Okay. Sitten vaan koelauluihin. Kyllä. Mutta hyvin kanto hedelmää. Kannatti lähteä. No joo, kannatti lähteä. Joo. Millä fiiliksillä, miten toi musan tekeminen on sulle muuttunut nyt, kun tuossa on vähän vaikuttajia taustalla ja oot ollut ja tapetilla mediassa sun muuta, niin no. Mikä on konkreettinen asia, mikä on muuttunut? No ehkä se silleen niin kuin tavallaan se, että ennen tehtiin sillä kumminkin läpäällä, että nyt silleen niin kuin tosissaan, mutta ei totisesti meidänkin, niin kuin pelkästään silmäkulmassa, mutta silleen vähän niin kuin enemmän vakavissaan kumminkin. Että... Joo. Haluaisit tehdä musiikillisen uran kuitenkin. Joo. Joo. Minkälaisia on tähtäimessä? Onko jotain unelmia, tavoitteita? No siis ihan kaikki, mitä vaan voi niinku saavuttaa. Et se on tavallaan se, että mun mielestä ei pidä silleen mitään kiinteä tavoitetta, koska sit kun sä saavutat sen kiinteän tavoitteen, niin sit mitä sen jälkeen? Ne. Et se tavoite pitää olla niinku se iso, mitä sä voit saavuttaa, ja ei sitä voi vielä tietää, mikä se on. Joo. Miten iso porukka sulla oli, kun teit musaa ennen mitään Idolsia tai muuta, niin ketä kuuluu sun porukkaan? Onko muita
jotka tekee musiikkia, mitä voi kuulla jostain tai... No siis toi on toi meidän peruspossi, millä me nyt ollaan mennyt oikeastaan kaikkialle tehty. Tuossa on toi Aaro ja sitten Henkka ja Arttu. Aaro, Arttu, Henkka aika lailla. Se on se meidän krevi, millä pyöritään ja tehdään noit kaikki. Joo. Niin. Edelleen teette musiikkia yhdessä. Joo, joo. Siis se on just sitä, että silleen, niin tehdään yhteisiä niin tällaisia juttuja, mistä tosin kestää ihan kaikissa, koska me ollaan vähän luopioita ja laiskamatoja kaikki. Mutta silleen, että niitä kai just omia demoja, mitä sitten raahaa välillä työpaikalle silleen näytille. Että olisiko tässä kenties jotain. Mm. Tuleeko vihreitä korttia valoa? Jonkun verran nyt on tullut jotain pientä silleen, että joo. Katso, mitä lähdetään niitä edistämään. Sulla on alkanut olemaan keikkojakin tuossa kesämällä, mitä on kattonut ainakin jostain, että sua voi nähdä, mutta kerro mistä. No ainakin tota noin kuustokis meitsi voisi pottaa nyt tänä kesänä, että siellä ainakin käydä. Oliko odotettavissa, jos hypätään vuosi taaksepäin, että äijä olisi siellä kanssa? Ei se kyllä ollut, ei se kyllä ollut tota noin. Joo. Mitkä kelat sulla oli vuosi sitten? Muistatko niitä päiviä? Vuosi tähän aikaan mä stressasin varmaan siitä, että pääseekö mä lukioon. Okei. Okay. Se oli se iso stressi ja nyt mä olisin senkin ehtinyt lopettaa. Okei. Okay. Eli keskitytään ilmeisesti tuossa kameramies Birdman ja äijä puhu futiksesta. Mulla ei ollut enää siinä vaiheessa mitään sanomista. Futikseen menee ilmeisesti paljon aikaa kanssa. Siihen menee. Budissa mun aikalainen, mitkä vie aikaa ja sellainen ylimääräinen friendien kanssa vaan oleminen ja hengailu. Joo. Luova työ. Näin. Mitä susta odotetaan? Tuoko joku kyllä paineita? Tota mä en kyllä tiedä, mutta ei musta ainakaan silleen kuin tunnu siltä silleen, että aika silleen niin kuin rauhallinen ilmapiiri on luo asioiden ympäriltä silleen ja kaikki hiffaa sen, että niin kuin, ei ainakaan mun mielestä tässä prokkiksessa koko asiassa ei silleen mikään kiire, että niin kuin, pikkuhiljaa. Omalla painollaan. Kyllä. Mitä ootat keikalta? Sulla on jo kokemusta, aika moni on nähnyt sut telkkarista. Mutta no, mitä sitten on kaikkein hyvä meininki ja se, että pääsee vaikuttaa ja vaikuttuu ihmisistä silleen. Meidän kaikkein sitä hyvää fiilistä ja pääsee moikkailemaan vähän varmaan vanhoja jengiläisiäkin sitten, kun mennään sinne Oulumaan perälle. Joo. Miten iso porukka lähtee mukana? En tiedä. Kyllä meidän nyt pitää meidän sieltä vanhasta joukkoista ainakin parikymmentä jää sinne rahata. Joo. No, mitä kuuluu äijien päkkärille? Mitä toiveita? Nyt en kyllä. Nyt en ehkä tiedä. Tota ei nimittäin vielä alettu miettiä missään vaiheessa. Kannattaa miettiä. Se kannattaa. Mitä sä haluaisit, jos tälleen pitäisi nimetä etukäteen jotain, niin mitä siellä pitää olla? No kyllä siellä pitää jotain mättöä olla. Me ollaan kaikki niin ruoanrakastajia ihmisiä. Mitä se Sipikari nyt joskus sanoi joku, että pullo bäkkärillä ja kolme langatonta, niin siitä voisi jotain pientä ohjenuoraa ehkä. Pistäkää mieleen. Miten sä ylipäätänsä päädyit musan pariin? Jos lähti tollasesta, niin kuin kokeillaan vähän läpällä ja siinä on hyvä frendiporukka ympärillä, mutta niin kuin, onko sulla jotain muuta taustaa musiikillisesti, oletko sä soittanut jotain? Joo, mä oon soittanut, mä oon itse soittanut pianoja ja rumpua ja sit kans tullut renkutettua vähän viulua, kun Broidi soitti viulua, niin yritti opettaa mulle sit niitä, mitä oppi sielitä tunneella ja sit mä oon kans ollut musaluokalla melkein koko ala-asteen. Joo. Sulla tulee kans tosi teknillisesti oikein biiseissä sun muuta, niin mitä paljon sä treenaat? No, en silleen ns. Niin kuin itsestä räppäämistä, vaan enemmänkin se on silleen, niin kuin, että kun kirjoittelee jotakin, siinä toistelee niitä, niin siinä sitä niin kuin toistuu ja pikkuhiljaa vaan. Joo. Meneekö paljon aikaa? No silloin, kun siihen rupeaa, niin joo. Kyllä se on silleen, no vaikka yhden yön sessarit aina silloin tällöin, niin joo. Jonkun äijistä kämpillä, niin kyllä siinä on hyvin aikaiseksi. Okei. Okay. Ja samoilla silmillä? Samoilla silmillä. Ei ainakaan tämmöisiä silmäpusseja niin kuin meitsillä. Hyvä. Mitä sä venaat muuta kesältä? No, varmaan vähän sellaista niin kuin yleistä oleilua ja chillaamista ja vähän sellaista, että niin kuin, en tiedä, mökille pitää mennä. Okay. Mökille meidän pitää lähteä äijäporukalla, se on yksi, mikä me ollaan nyt jo sovittu, että me tehdään varmaan jotain pientä virareissua ja muuta tuollaista. Joo. Onko jotain tiettyä spottia, mille mökille menette? Joo, mulle ja Broidilla on noin mökki tuolla Savossa päin. Niin okei. Okay. Siellä ollaan ennenkin käytävän välillä äijäporukalla. Joo, pois kehän sisältä. Kyllä, vähän maalaistunnelmaa haistelee. Joo. Onko sieltä odotettavissa jotain musiikillista no vai otetaanko ihan chillisti siellä? Kyllä, sinne varmaan jotkut äänityskampeet raahaa mukaan kumminkin. Niin ei jää ite loudaa. En mä varmaan ole mielessä. Sä oot pioneerit toimii. Ei, niin mä tuon sinne generaattori, että saadaan sähköiksi sinne. Okei. Okay. Kuka polkee pyörän generaattoriin? Ei, kyllä se on bensageneraattori. Okei, okay. Cool. Mulla on semmoinen ohjelmamuoto.
Eli mä kysyn 3 random kysymystä. Okay. Enää voi tulla siis ihan keltä vaan, mihinkä kohtaan vaan. Mut kumman valitset, metro vai spora? Metro. Metro. Pizza vai hamppari? Pizza. Mä koitan näitä aina ulkoa muistaa. Päästään tuohon studiopuoleen, niin haluaisitko itse kasata täydellisen studion vai haluaisitko mennä valmiiseen studioon? Itse kasaa ehdottomasti. Joo. Osaat sä miten teknillisesti sanoa, mitä sä sinne valitsisit? Brändejä? En millään tasolla, mutta enemmän vaan silleen sillä tuntumalla, että mikä nyt tuntuu hyvältä silleen ja tuntuu oikein, että enemmän sille. Okei. Mitä mä tykitän sulle vaan tästä kysymyksiä hullailla. Kaikille paljastuu tää mun tietämättömyys mihinkään musiikkitekniseen liittyen. Mutta eipä sitä tarvii välttämättä osaa. Räpät hoituu, niin mikä siinä. Mitä ajat tulee seuraavaksi? Nyt sit varmaan toi ekan prokkiksen jälkeen. Varmaan tää vähän erilaista silleen, että ehkä jotain sellaista, mitä engei silleen vielä on niin nähnyt, että jotain vähän uudempaa. Joo. Pidetäänkö linja samana, että ne on sun kokemuksia vai tuleeko tämmöisiä tyylisuuntauksia erilaisia? Ei, kyllä se on lähtökohta sillä tavalla, että niin kuin omasta elämästä ne jutut siihen kumpuun. Joo. Haluaisitko tehdä diipimpää, mitä se on ollut myös, vai haluaisitko tehdä myös semmoista kesäsoundia ja mitä voisi jengi ehkä niin kuin bailaa kanssa, vai mihin sä haluaisit itse viedä sitä suuntaan? No siis mun mielestä siinä pitää olla vähän niin kuin kaikkea silleen, että sitä valikoimaa on. Joo. Valikoimaa, mutta sillä ei ole niin sitä syvää päätä tavallaan niin kuin sitä, mistä jengi voi enemmän ammentaa, siitä samaistuu ja sitten kanssa sellaista niin kuin yleistä, sellaista vähän niin kuin biletysmusaa ja tuollaistakin. Joo, okei. Eli onko odotettavissa sinkkuja vai tuleeko kenties EP:tä tai pitkä soittoa? Ei, nyt varmaan tulee sinkku tai pari ainakin seuraavaksi. Okay. Varmaan sitten mennään vähän nyt seuraavaksi vähän vähän syvempää päähän mä sanoisin. Okei. Eli syvillä vesillä. Mut hei, kerro vielä fiitin kuuntelijoille omille faneille terveiset. Terveisiä sinne jengille ja hei, love y'all, käykää lukuttaa musaa. Olkaa tilois. Tää oli fiit.fi.